karkaa vielä kauaksi. Eikö ole vallassaan kerrasta upeata taidon näytettä meidän leijonilta? Päivän aikana nähdään kahdenlaisia leijonatanssiesityksiä. Äsken, minkä näitte, niin se oli pohjoinen leijonatanssi. Kutsutaanpa vielä eteläiset leijonat lavalle sisään. Sieltä saapuu leijonat. No niin, leijonien alta paljastuukin sitten jotain ihan muuta. Jyri, nyt kysellään hieman, että kuinka eteläinen ja pohjoinen leijonatanssi eroaa toisistaan? No selkein on varmaan tämä väriasu ja muoto. Eli periaatteessa jos näitä katsoo vähänkin tarkempaan, niin huomaa, että ne on erinäköisiä, erivärisiä. Nämä kultaiset ja keltaiset leijonat on pariskunta. Täällä on mies ja nainen tai uros ja naaras, josta punainen on uros ja vihreä on naarasleijona. Ja ne yleensä on pareittain. Ja ne on tämmöisiä niin kuin pekingeesejä, eli Pekingin palatsikoiran imitaatioita. Sitten taas tämä musta, mikä mulla on tässä, on eteläinen leijona ja tarkoittaa semmoista oikeastaan ei leijonaa, vaan semmoista hirviötä, myyttistä hirviötä, joka laskeutuu vuorolla uuden vuoden